Morjesta kaikille, Bronxboat pelaa täällä taas. Tervetuloa uuden kontentin pariin. Tässä olisi nyt My Day Freeline RP:ltä ja kokeillaan minkä tapainen servu tää on. Mä oon Bronxboat pelaa kakkonen. No, morjesta vaan kaikille se, että olisi Bronxboat pelaa kakkonen ja no mennään testaa tätä Freelinea. Kuuluu jotenkin juttu, että olisi seuraava luoti RP-generaatio. Ei tiedätkö mitään? No? Tiedä kuuluu tässä mun ääni. Ei kuuluu. Joo. Et sä ottanut rekkiä pois. Ei mitään. Joo. Mä oon täällä teholla sitten. Mä oon täällä teholla, niin minä sä kuittasit. Ootko se vielä kuolleena siellä mun källillä? Tein pikkusen källi silloin. Mä tossa kävin tuolla. Tekemässä vaan hommia, niin mä tuolta näissä. No joo, siinä aikaan kun teet hommia, niin mä tein niinku källiä käyn RDM:ssä. Reporteille perkele, elikkä servun ensimmäinen niinku näkemys. No toivottavasti admin-toiminta tulee olemaan hyvä. Adminit on varmaan Adminit ei oo niin varmaan. No joo, mut ainakin RDM jo venäpä mä teen reportin kautas. Joo, meikäläinen on täällä. Mä tein reportin. Tätä kaatua nyt, mikäs tästä tulee. No ennen täällä pelailu oikein. Pyörä. Teho. Lähes polkee siitä pelle. Joo. Ja onko toi heti pelaajia vai pelleiksi? Eli Evailla on ollut joku juttu täällä vai? Elikkä tässä oli nyt silleen, että mut vaan nostettiin ja tähän ei tullut adminiakaan ja toi ei saanut sanktiota ja se RDMS mut uudestaan. Mitäs? No en mä tiedä, joo mut RDM tii taas. Ai vaikuttaa kyllä ihan vitun kusipaska servulta. Joo, meikäläinen. Katsoppa kun mä... Satana jäi, vitun paska. Mä oon tulossa. No mitä toi nyt ampuu mua? Mikä sun ongelma on? Vitu hintti. Saatana hintti, vittu hiljaa helari. Ei kiroilu niin paljon, kun on tää video päällä. Uusi meitille, että that was my friend. Mitä sä ammut joku helari jatka? Mulla oli toi keskiverran ekanossa YouTube-videossa oli se 11, niin joo. Vähän, ei paljon kiroilua. No joo, täällä vaan pojat vetää massaa. No ihan hyvä servu vissiin. Jätkät vetää massaa, ja vittu admeit vetää housiin paskat niin sanotusti. Sano kohta täällä tehoilla tuu pikappaan eikä. Pyörällä tulin tässä. Joo, oon tässä näin sun edessä. Joo, elikkä se Timorit, se on sieltä sinä yleensä. Totta kantaa. Mennään tekemään mulle uusi fitti. Mäkin voisin, otetaan tätä autoa, kun mä saan jotain adminta. Joo, me saatiin noin revaakkomenotkin tätä videota varten. Varmaan tarkoittaa sitä, että voi olla kuolemaa paljon luvassa. No onneksi meillä on ne. Mennään vaatekko, mennään jonnekin tekemään fitti. Ei näitä paneeksi katsoa. Läppäs Manne, joo. Katoppa kun meitä aletaan ampumaan. Voitais mieluummin kuunnella jotenkin Einaria. No. Kato vaatekko, kun tekee fitit. Jot. Mä taas lukkaan tää. Mä pysyäköin sun. Vittu äijä vetäs mun oveen sitten. Haista vittu. Varkkana. Sori äijällä. Vaatekko vaan. Vasta vaatteet. Teen jonkun fitin tästä nopea. Onkohan täällä mitään pöksejä, mikä leköttää? Miks sä ei ole aseista, että tuletko poliisista? Joo, eli nähdään pian, me tehdään nyt uusi fitti. Kas näin, saimme tämän meidän asusteet valmiiksi. Lähdetään sitten ei oikein ollut mitään lököpöksyä tai jotain kunnon vaatteita. Joo, elikkäs vaatteet tällä serverilla on vähän tommosia, vähän vähäiset. Kehnoja. Lähdetäänpäs kokeilemaan tätä serveriä tässä. Katsotaan vähän millaiset jengialueet ja tällaiset. Päästin tosiaan tohon L-City-jengiin. Joo, mennään vaikka lakitoimista 90 sekuntia. Joo, tällä minun Mersulla. Pöllityllä. Ei. Ihan oma. Okei. Toivottavasti kukaan ei N-pommalle tai mitään tällä palvelimella. Aika paljon twiittiä, että saisko admini. Täällä vissiin admintyöt vähän. Joo, adminitten puute saattaa olla. Laita tuo Creative sinne pois uudestaan. Joo, ite ajattelin laittaa. Ja ilmoitus, voi tosta adminit pelasta. Okei, ei enää adminit tee mitään. Ite ajattelin just ostaa. Okei, elikkä täällä on jotain lajitovereita. Katsotaas. Mites nää alueet mistä menee? Morjesta! Joo. Barbaro. Mitäs menee? Barbaro. YouTube meni päällä, tässä tehdään uutta vlogia My Dayta täällä. No niin. Täällä käypäs Jos N-sanat vois niin, jättää pois. Sitten pienempänä, niin sit tosiaan kiva.
Kato. Sleep. Tää on pienet nokoiset, että jaksaa sitä alueella. Sensuroi tää sitten, mä otan nopea pikku ervosavut. No mä sensuroin ton joo. Voi vitsi, onko mulla Äkkiä toi pois. Äkkiä, spämmi eitä. Joo. Voi, Lähtikö sulla? Joo, lähti. voi No, vitsi. onnea teille, onnea teille. Onnea teille tähän alueeseen. Vitsi, tää on joku tuntemattoma auto. Oisko ovet? Avasin tuon. Kiitti Tenho. Mikä? Eikö Bronx poika 1? Anteeksi. Onnea Oi alueeseen. perkele. Menisi jalat vaikka. Oi. Käydään tuolla toimistolla. Katsotaan millainen toimisto täältä löytyy. Joo. Toivottavasti ei oo mitään avusaajia. Tätähän me ei varmaan saada nostaa täällä. Joo, en mä varmaan saa. Tossa on heti vihollinen tossa nurkalla. Jäi yksi. Hyvä. Käydään Mennäänkö me ruumissa huutelemaan vai kuinka me halutaan pelaa? Tai sisällä on jotain ukkoja kuolleen, niin käydään. Täällä on varmaan jotenkin modaajia. Tässä nyt on. Perkele, kun äijä blokkas mua, niin mä tipuin. Putkee vai? Joo, Oi tässä on hemmetti. Täällä kun putki. Onko ne siinä? Mä kato sit nurkan tässä vähän. Joo. Huomaaks Mä nois kuoren varmaan. adminin Ne nostaiset? todistaa. Älä nosta itses, kyllä ne huomaa. No, mä käyn vessassa tässä välissä. Okei. Joo, mäkin kuolen. Passing sleppaan! Onks täällä sitten vittu? No, älä skylla. Älä skylla. Yes! Joo, mä kuolin. Nää oli jotenkin positiivisia nuoria miehiä. Sanoin, että päästäänkö videoon. Mä sanoin, että hyvin pelattuja pääsitte. Mennään alasairaalaan, ota meille auto. Otin tästä juuri. Mitäs vitsiä, tää näyttää tää talli vähän tälleen. No joo, varmaan spawnaada autot samaan aikaan. Mennään. Niin, mäkin veikkaan. Penkki vähän natisee, kun tää on vähän rikki, mutta ei saa haittaa. No, Olisiko käydäänkö täällä jotenkin uudestaan se? tuunaamaan? Kyllä me Käydään voidaan käydä, mutta ne jäi sinne sisälle ne jätkät. Vetäs tästä. Siellä sisällä on vähän ärsyt. Ai. Ai, pas. Taas. Joo, mä sit avaan tästä tänne jäätelön nopeasti. Maistan tästä Eskim. No. Joo, elikkäs Eskim voi sponsorivideon voi tehdä teillekin sitten. Ei ole Syö yhteistyötä porovasta. mitään. Ei oo vielä yhteistyö. Valio kooda YV. Ei siis se admini vaan se. Joo, se admini on vähän omalaatu se jätkä. No niin, ollaanko me En mä valmiita? kerkeä saatana syöttäis mitään. Okei. Onko se semmonen lusikalla syötävä vai millä se on? Semmonen puikko. Se kyllä nyt tossa olisi. Ne on sisällä nää vihollis. Niin on joo. Tuollakin on takaovilla, mutta ei jaksa jäädä laittaa sitä nyt tähän. Tuu, mennään ylös. Tule. On tuolta ääressä. Missä siellä? Mä en tiedä. Onkohan ne sen tässä? No käydään kokeile. Ei vissiin. Perhana Tuppa tänne. ketään. Täältä. Ei vitsi, sä äksä putkeen. Takavit ei tuu vielä ketään ainakaan. Koirat tuolla haukkuu kanssa. Tuliks nyt toi joku tuntematon tyyppi tätä? Mut ammuttiin. Mistä? Joo, en tiedä, mä nostan itteni, kun katoin F8, niin takia tän jäi ampunut. Mut Auto tuli tänne toiselle puolelle. mikä toinen puoli? Missä on vihu? Tossahan se on. Nurkalla. Mä jäin nykylle, tää koodaa. Missä se on? En mä tiedä, sä oot kyllä vähän ärsyttävä jätkä. Yksi paska. Nice. Ei kiroilu. Tulee sama toi paska, mut... Se kinkkas sua. Toinenkin Hyvä. tippusi.
Ei tarvii yksittäisiä klippejä ottaa, kun tää pitkä tää vidi tässä päällä. No, tukko hakee mut teholta. Mennään pois täältä. No joo. Unoin näkee. Joku ammus kyllä rynnäkkökiväärillä täällä. Katsotaan jos tärdeämättäis. Tikkost veittiä. Toi jätkä tuolla vetää rynkyllä, käy aika moikkaa sitä. No mitä hemmettiä? Täs vittua. Eikö sä bäkkää mua? Mitä nää tekee? Kyllä se katoks nää bänniä. Kuinka pitkät bännit sä oikein aluat? Vitun tyhmä huora peni. Vitsi. Mä oikein prediktasin, että toi jätkä nyt ampuu tuolla rynnäkkökiväärillä meitä. Joo. Ainakin tähän kohtaan niin 2/5 servua. Tuo on tehallittu vaan. Ei tuolta edes päässyt pois. Onneksi on tää revakkamäntä. Joo. Itse sanoisin noin 1,2/5. Katsotaan jos pystyis muuttais päästäis näille alueillekin vaikka. Se voi kokeilla ottaa joku panttivankin, jos saataisi joku tilanne poliisiin. Little se on 90 sekkiä. No katsotaan. Pystyykö tälle soittaa kytille? Otetaan tästä vaikka panttivankin. Morjesta. Käsi Tää ilma. meidän mukaan. Yksi jäi, kuski jäi. Noniin, otetaan se ulos autosta. Tuu ulos. Lähet meidän mukaan. Mennään tekee panttivankin tilanne. No joo. Elikkä servojen pelaajat tällä hetkellä 0/5. Tehdäänkö me reportti? Sait sä iidet? Voi vitsi. En itse asiassa tää. No lähetään pois. Voi vitsi oikeesti. No, etsitään joku toinen. Pystyykö tällä servun kanssa soittaa kytille? Eikö voi? Mä tiedän, onko tää edes puhelinta? En tiedä onks täällä sinistä puolinta. Niin. Se Onko on häis punainen puolesta? auto. Mä ottaa se kiinni. Joo. Morjesta. Tulos! Tulos! Painukaa sun helvettiin. Ulos autosta. Tää on joku Lindemani. Mitä se tolla mennä? Tää on tommonen jätkä. Ei varmaan oo oma auto. Saakeli, kun polvet nää. Enapä hetki. Älä ammu. Se otti mutka, sillä on mutka. Ei perhana. Ammuta. No niin, ota. Vittu Ampua. passa mä jäin. Mä teen reportin tosta. Mäkin jää. Ammu se Oi mikä yky. Se mikä yky. Pottu mikä onari. Asia kuoli vasta nyt. Joo, mullakin kuoli leitti. Otan tosta klipi. Haudat edunavakas. Mä tuun hakee sitä alas sairaalalta. Mä tein reportin, jos tää tulisi joku. Okei, täällähän tuli joku. Joo, morjesta. N-sanat voi jättää sitten sikseen, me tehdään video. Joo, eli täällä Joo. testaillaan servuja ja tälleen näin. Meillä on siis My Day-video tässä käynnissä. Niin tuolla noin. PRRPs. Klippi. No mulla on tää video tässä päällä, niin Mutta ei me pyydetty mihin kohtaa tulee ulos autosta, mitä mä Sanottiin. saatte tehdä. joo. Miksi et tullut ulos autosta? Ette te kyllä huutanut. Mä huusin tuolla punaisella parkkihallilla edessä. Klippi. Niin, mutta kun auto oli liikkeessä. Auto Mitäs oli sitten? liikkeessä. Klippi. Miten mun... Niin. Meillä on nauhoitus tässä näin. Mulla on Nyt mulla on nauhoitus tässä auto. päällä. Tulkaa näyttää. Tulla. Joo, elikkäs YouTube, Joo. ottakas hetki, meillä on tässä nyt tän admin case käynnissä, että nähdään pian. Eikö meidän auto? Joo, Auto, tässä on auto, hyvä. meidän auto. Tästä otan tosta. Miten tässä Okei. otetaan Tilanne uudestaan otetaan. Ei oo Ei se mitään ole vissi pysty PVtä tai kantoa vaan. Joo, tuppa kantaa. Olkuun kovet auki. Juu, moro. Joo, moro. On Mitä oikein. vittua? Tarviiko täällä legit pearata, Pystyy jos oikein on ajaa. auton kyydissä? Liikkuvan auton kyydissä. Joku on rämmätty just seinille, niin joo. Mitä vittua te ette osunut muhun? Kyllä me osuttiin. Joo. Tuo Ota tuo vaan kantaa. Ei. Te ette legit osunut muhun. Mä legit vittu rikoin teidän nilkat ja venitte ite Ei oikeesti seinille. nyt se admin sanoi, Mitä vittua, mä just painoin. Poliisitilanne. Mitä vitsiä? Joo, elikkäs serveriltä löytyy bugi. Missä oot? Mä oon täällä maan alla. No niin, nappa uudelleen. Mä legit painan eetä. Rämpä. Mä legit, oot, no niin. Eli serveriltä löytyy bugi, joka vähän tuo arvosana vähän olemassa. Kato jos lähtis joku kouppa tästä näin. No vaikka tohon. Liittyen se on kaupalla.
Eikös meitä etelättiin ampua, en tiedä mikä se on tän. No eipä mennäkään tähän näin. Mennäänkö vaikka tonne just tän? Mennään tänne baarikaupalla. Olikos tässä vai tässä kauempana? Tossa nyt poliisitilanteet, miltä se näyttää täällä serverillä. Pysyääkö sillä siististi siihen, että ne päästään silleen hyvin lähteä? Joo, eli panttivanki on pikkusen painava, mutta... Tässä on joku juttu tässä. Maatalo! Jaha, Ryöstä. Joo, mennään tohon kaupaan. joo. Mä huomasin tän jo. Lähtikö tulla se ryöstä? Mitä? Pysy siinä panttivankin kanssa, sanois, että menee vaikka polvilleen siihen. Voi vitsi, kun mulla on vähän hitaat tää sormet. Lähtikö? Nyt lähti. Tuppa Onko se radio panttivanki itse 4-3. asiassa taakse, kun tässä voi liikkua 5 metriä vaan. Otan sen tähän. Tuppa radio 4-3. Joo, mä en tiedä onks mulla radio. Ota radiolisti sitten pois päältä. Vedä kautta radio. Sillä vissiin tällä paljon pystyy. Oi vittu, oi joo. On nyt täällä. Radio Morjesta. kuuluu. Kuuluu, Päivä. kuuluu. Otellaan näitä kyttyjä tässä. Joo, sama. Joku Tesla tuli tähän, ei kyllä vaikuta poliisilta, veikkaan, että teki streams mukaan. No, jos se nyt lopetetaan kenkkua, niin tiputaan ykkösellä tohon. Kyllä tää on poliisi. Joo, sano, että ehto on rauhallinen lähtö. Sano, että tulee vaikka tänne selvittelyä meikäläisen kanssa, niin kuuluu rekille. 2 ryöstä ja 1 panttivanki. Kovrasta. 2 ryöstä ja 1 No niin. Joo, meillä on rauhallinen lähtö. Joo, 120 sekuntia. No tuu vaan, mennään nyt. Ei kun mä haluun tästä vähän rahaa. No okei, otetaan 120 sekkaa. Tässä on 20 ja sitten. Toivottavasti ei jouduta mennä lusimaan. Se olisi aika paska. Se olisi ihan hullu muuta. Ei, Sano panttivankille tulee käymään täällä. Sinne tulee joku poliisi käymään. Morjesta. morjesta. Joo, täällä kuvataan maideet täältä serveriltä, kun ei ole ennen pelailtu täällä. Maide. Joo, tultiin ottaa vähän poliisitilanteetta. Selvä. YouTube-videolta siis vedetään tässä. Joo. Miksi sä ilmoitit sen mulle? En tiedä yhtään. Selvä. Silleen, että et sanois pitää äänsänaa tai jotain tällaista. Joo, tää alkoi huutaa Aa. äänepommia tässä heti. Joo. Ai no oltaisiko meillä valmiit lähteä? 67 sekkoa, ei vittu. Ai. Ei vitsi. Sanoppa panttivankille tulee käymään täällä nopea. Panttivanki. Panttivanki näyttää käymään tuolta takahuoneesta. Nyt käy täällä takahuoneessa nopea. Mulla on yksi juttu. Se tulee käymään. Morjesta. Ollaan tehty tänkö. Joo, elikkäs... Nyt on kuule semmonen juttu, että semmonen aika hyvä tarjous sulle. No, Ootko sä ikinä käyttänyt... Poliisi, veppä hetkeksi pois. Vee vaan ulos täältä. Äsken vaikka poliisi hetkeksi ulos kaupasta. Poliisi. Poliisi hetkeksi ulos kaupasta. Joo, mä en ole myöskään poliisi. Eikö nyt oikein? Minkä maalainen toi on? Joo, niin ootko ikinä käyttänyt 9 millistä? no kyllähän minä oon. Jos mä antan sulle nyt yhden mutkan ja sit heti kun me lähetään, niin pitäis toi kytät Ei ketä tuli takas. sitten renkaat. Joo, onnistuu. Onnistuu. Haluan kuulla. Joo, onnistuu. Tää ei suostu Joo, lähteä. Venä. Ei pysty antaa, pystyt ottaa tosta maasta. Joo, varmaan pystyn. Oota, en pystykään. Mulla ei No voihan tullut, vitsi. et voi avata tätä inventoria. No pystytkö vaikka Mulla tulee joku tällainen. antaa pikkusta lyöntiä noille kytille tässä kun Siis, lähetään? Joo, Saat sitten voin vähän antaa. palkkiosta kun me tullaan. tää alkaa lasettaa vaan. 5 minuuttia. En mä vaseta. Joo, voin. Mä 5 minuutin antaa. päästä. Joo, lähetään ne. Joo. Joo, me olemme valmiita. Eli rauhallinen lähtö. Kyllä. 3. Kumpi sä voit ajaa? Joo. Eikö sulla oma auto? Ei, kun mä en saa. Sä et tuu kyytiin massata sua selvä. En mä tuu. Panttivankilla meillä oli 11 taktiikkaa. Joo, nyt lähtee liikkeestä takaa jo. Ihan hyvältä näyttää poliisitilanne. Oi vitsi! Poliisitilanne näyttää tällä hetkellä ihan hyvältä. Elikkäs tää on, ei oo mitään rämmästä tai mitään tällä hetkellä. Poliisit, no niin, ne veti. Nyt vedetään käännöstä. Peräs on yhä.
Vitsi, ne on kyllä aika nopeita. Tää tästä yks käännös. Ei. Vitsi. Nyt me jäätiin nolkkiin. Ai vittu mun selkä. Ai, vitsi. Okei, jatketaan. Ei perhana. Ei nyt joku rämmäs ne. Tuliko Tenho auttava? Se muuta voi olla. Me tehtiin se kaikista takaa. Onko vielä perässä? Vitsi, ne Yhä on perässä. Sinnikkäät kavereita. No, pitäisikö meidän tehdä se Catfallin takuu? Ai luodit. Nyt se joku rekka tonne. Ei nyt. Nyt padolle. Vähän äkkiä. Ei vitsi! Luodiksi jää. Ei meidän luodiksi. Taku. Vittu tästä. Tää ei kyllä hirveen maasta autunut, tää on vähän vitsi. Vähän käy. No ei toi kyllä häkkää oikein. Mitä me tehdään jätkä? Vedetään tonne tommonen feikki. No nyt ihan peräs kyllä. No ei oo kauaa ku... Oi vittu! Oh. Ai vittu sattuu. Vedetään tosta U-käännös. Fuck the police, mikä siitä. Mennään tuon parolle ja ammutaan tää, please. Oi vittu! Oi pakoo vittu. Tuolla toisella. Tänne paskutaan nää. Ei Tulee auttamaan. Ei. Ei varmana. Auttamaan. Mä sukella. Ne hakkaavat. Ai vittu, tuossa mä laavun. Mä ammuin sinne toiselle puolelle. Joo, mä oon pian siellä. Mä oon sukeltamassa. Ei ne kyllä tästä luotiin voi olla. Ei vittu kun mä en näe huolta. Mä jäin! Sä Elian. hukui. Elian. Tuolla laiturilla ja paskataan ne. Meidän on oikeesti pakko vetää tää luodiksi. Oota mua, oota siinä. Älä mene kauemmas. Ne löys meitä. Mä oon pussuks. Tossa no, osoittele. Auta. Pakataan minä. Juosta. Ne antaa Kuuntele suolaa. Auta. Juokse. Auta. Ota musketin. Vedän tähän. Mä tiputan yköiselle. Tänne kohta. Yksi jäi. Ota toinen kaukaa. Apua rönkky. Ei vitsi, mä ammuin ohi. Tiputas. Ei. Hyvä. Ota toi kyttöä. Äkkiä kun tulee lisää joukot. Juokse. Tuleeko lisää? Näkyykö helikopteri? Ei nää. Näkyy lintu. Ei se helikopteri. Mennään. Mä käydän varikollekin, tai ne ainakin laittaa auto nopea. No niin, otetaan täältä. Ota vaikka toi Mersu. Joo. Itse varastettu. Mikäs se poliisitilanne? Minä antaisin 4.6/5. Ihan 5/5. Me tuli huolelle tästä ja vähän ahdisti, että joudutaan istua kakkuun. Ei kun joudutaan niin. Mikäs sitten? Mitäs me tehdään? Mä en tiedä, onks kyllä jotenkin opsia blokkia mitäs vinkin? Mäkin ajattelin. Tässä on. Lokitoimitto. Mitä bängaat? Mitä sä bängaat? Se bängaa opseen. Se on asettaa. Tätä tekee. Mä en tiedä. Pyritäänkö me adminiin? Mä tiedän, toi oli turha luoti kyllä, että... Serverin pelaat kyllä ihan niinku 1/5. YouTubesta kyllä kuulee vittu freelanimista. Teholla joku blogit. Ei me teholla on niin, ei mennä teholla. Se ei oo kanaa. Yritän vaan tästä tekee, tässä on opse. Saa kyttiin. Mitä näin on? Morjesta. Moro. Mitä jengiä bängää? Mitä jengiä bängaat? Mitä jengiä te bängaatte? Mitä jengiä te bängaatte? En mä tiedä, joku vaan alkoi ampuu, me nyt tapetaan se. Mitä jengiä te bängaatte? Tuolla on ops. Niin siellä se on. Sillä vittu utsikan, sammutaan se.
auto tuli tuohon nurkalle. Tässä olisi se automaatin viho. Se oli... Keltainen auto. Pitäisikö meidän tappaa? Pitäisikö meidän backstappaa nää? Ai nää kaksi. Aloit. Alkaa vielä tähän, vedetään tästä nurkalta toi backstep. Ota varma shotti. Se. Tää on joku koutti. Eikö sekin? Lähetään pois. Kyyti. Tipataan niinku pensioita ja kytättynä. Tää on voitti pelkkää kyllä. Voit paskota. Puolen body ihan just. Vitsi kun nää... Vetää movementtia. Tuolla on oikealla puskissa. Tässä kyllä yksi. Ei puskee. Tästä tulee yksi. Jäi vittu mikä free fire. Hyvä. Vanhemmat riitelee taustalla. Lähtikö? Aloita sä. Mä aloitan jo. Joo. Tää tuot meidän edes. Yksi jäi autoon. Miksi mä vitsi oon? Ei oo Se ehkä musketti päivä. apuus näin. Tossa se on. Tippu. Minne? Tuohon nurkalle. Nosti itsensä. Eihän tää nyt nostaa. Toi ylläpito vai mikä toi? Toi on Abuset, shotgun. häh? Äijä he. Miksi sä muskit abuset? Miksi sä muskit abuset on Toi huutaulle. Tää huutaa. Ei oo Miksi sä nostoa. muskit abuset? Miksi sä muskit abuset äijä? No, jäi vittu. Mikä tää serveri on kyllä vähän outo. Tästä on ulkopuolinen heittää bänneillä vai? Niin, pitäisikö toi käydä heittää bännille tuo, joka amputet tuolta? Joo, käy bännäs. Okei, taas meidän puolella. Joo, tää serveri on kyllä ihan paskaa oikeesti, niinku ihan kuraa. Kai itkettä. Bännätään tää. Mitäs vittu sä niinku teet? Sä lähet etkä bänneille. Et puolusta. Äijä sä et No. oo vittu puolustaja. Puolustaja. Joo, elikkäs me nyt doksataan sitä meidän maidei. Ja pääsee panneille. Joo, me doksataan kyllä sitä meidän maidei video, että... Joo, Vipeksi. Elari. Kuka? Vipeksi full name Rasmus Elmer Ristola. Sai bannit. Joo äijä, sinne meni. Yes. Joo, serverin pisteet meni just 2.1. Maideita Ei voi kuvaillaan mitään. tässä siis. On tulossa varmaan hyvä maide, mä uskon teihin pojat. No, ainoa, tää on ihan paskaa, mut kun poliisitilanne oli ihan ok, niin sen takia meni ihan hyvin pisteet ylös. Joo. Tuppa Eikä nyt kiinni. yrikyyti. Haluatko mä korjaan tuo auto? Joo, saa tyke. Mä korjaan sun auto. Joo, Mä oon modaaja. kiitos. Hyvää päivänjatkoa. Samoin. Eli ylläpito on kyllä täällä mun mielestä tähän mennessä. 5/5. Tää oli kyllä ihan vitun vammainen admisaata, voit vielä rekkiä. Moro. Mä uin jo puoli tuntia. Mitä jengiä sä bängät? Mitä Vittu te vitsiä? teette. Mitä vitsiä? Mitä te teette? Mitä hittoa? Miten tänne tuutte? Me tehdään Mitä YouTube-videoa. YouTube-video? Tuli haastatella freelani pelaajia. Varmaan luulet, että Meillä on alue nyt tässä. Vihui. No vittu. No jaa. Kiitos kaikille vaan No, katsojille mä mun näen puolesta. sulle. Joo, kiitos kaikille katsomista ja Ja kiitos kaikille. vähän myöhemmin. Käydään tässä. Joku Vähän myöhemmin.